Seuraavassa käymme läpi silloin tällöin eteen tulevan käyttöjärjestelmän Exit-toiminnon perusperiaatteet ja toiminnot. Exit-toiminto löytyy esimerkiksi käynnistä painikkeen päällä hiiren oikeana päin ja sieltä sen jälkeen etsi, jolloin avautuu tämän näköinen ikkuna, jossa hakukriteerejä vasemmalla ja itse etsinnän tulokset tulisivat tähän oikealle. Samalla tavalla Exit-toimintoon pääsee ottamalla käynnistä painike vasemmalla hiiren näppäimellä ja sieltä etsi. Tällöin ikkuna on hieman erilainen ja tässä normaalisti aina valitaan sitten valinta kaikki tiedostot ja kansiot, jolla päästään samanlaiseen näkymään kuin ensimmäisessä vaihtoehdossa. Jos joku menee resurssihallinnan mukaisen ikkunan kautta joskus Exit-toimintoon, niin siellä tämä ikkuna avautuu juuri samalla tavalla kuin tuossa äsken, eli täältä valitaan sitten tuo kaikki tiedostot ja kansiot, jolla me pääsemme Exit-toiminnon perusnäkymään. Tällä kertaa aloitan ohjeistuksen siitä, että otan hiiren kakkospainikkeella käynnistä painikkeen päällä ja sieltä etsi, joka on ehkä nopein, helpoin tapa. Yksinkertainen ikkuna tulee meille näkyville. Ensimmäinen hakuehto teen sillä tavalla, että laitan tähän tiedoston nimellä hakemisen, eli kirjoitan tähän tiedoston nimen kohtaan hakemussanan, joka tarkoittaa sitä, että pyrin hakemaan tietyltä levyltä, minkä määrittelen tässä kohdassa, eli mistä etsitään hakemusnimisiä tiedostoja. Ja tuolta valitsen sitten tällä kertaa paikallisen levyn C. Esimerkkinä, että meillä olisi vaikka tämän niminen teksti hävinnyt niin sanotusti tuonne johonkin levyn syövereihin, eli paikallisen levylle, ja emme tiedä missä se on, niin etsitään sitä. Eli tiedostonimi kohtaan sana hakemus ja sitten kohteena, mistä etsitään paikallinen C-levy. Hyvin pian saamme tuloksen, jossa hakemus-niminen tiedosto, joka näyttää olevan Wordin tiedosto, löytyy C-levyltä työasiat kansiosta. Ja tämän jälkeen me voimme tälle kyseiselle työlle tehdä ihan normaali resurssien hallinnan tiedostolle tehtäviä temppuja, toimenpiteitä. Eli jos avaan sen tästä tuplaklikkaamalla, se avaa sen ihan normaalisti Wordin ohjelmaan ja voi lähteä tätä muokkaamaan sen jälkeen ihan normaalisti. Tai sitten voin tehdä sillä tavalla, että jos haluan kopioida esimerkiksi tämän muistitikulle, otan tästä näkymän kansiot esille, jolloin minulla on resurssien hallinnan tämmöinen näkymä ja täältä oman tietokoneen plussan kun aukaisen miinukseksi saan näkyviin siirrettävän levyn E, eli tuon muistitikun, ja täältä voin raahata hiiren kakkospainikkeella siirrettävän levyn E-kohdalle tai johonkin kansioon, niin kuin aikaisemmin on opiskeltu, niin tämän kyseisen tuohon vaikka kansioon etsinnän tulos tällä kertaa, ja vapautan hiiren ja kopioit tähän, eli se kopioituu tuonne tekemääni kansioon. Eli Exit-toiminnon jälkeen voimme tehdä myös kopiointia ja tiedoston avaamista normaalisti. Palaan takaisin Exit-toimintoon tästä painikkeesta tässä tilanteessa. Ja täältä valitaan tämmöisissä näkymissä aina tämä kaikki tiedostot ja kansiot. Jos meillä on haettava esimerkiksi useampia Wordin tiedostoja, tiedämme, että jonkun niminen se oli, minkä talletin, mutta ei oikein havaintoa, että minkä niminen ja muutenkin joku vanha työ olisi vaikka kateessa, niin hakuehdolla tähti.docx, niin saisimme haettua kaikkia uudella Wordin 2007 tehtyjä tiedostoja. Ja tämän haun voimme kohdistaa myös eri levyille. Ja jos tämä kohdistetaan nyt edelleen tähän C-levylle, niin pistetään tähän etsi tämän jälkeen, jolloin se hakee kaikki
C-levyllä olevat Wordin tiedostot, jotka on tehty 2007 versiolla, koska siinä oli tuo loppupäätejatke DOCX. Eli 3 löytyy ja taas näille voisi tehdä ihan normaali toimenpiteitä, niin kuin äsken näimme. Ja palaan edellinen painikkeella uuteen Etsit-toimintoon, eli katsotaan muutama vaihtoehto tässä yhtä kyytiä. Jos haluaisin hakea sitten joltakin verkkolevyltä, teillä on verkkolevyjäkin käytössä niin itsellänne työyhteisössä, niin verkkolevyltä valitaan täältä vaikka verkkolevy H, meidän verkkolevy tässä täällä tietotalolla, ja täältä sen jälkeen, jos haluttaisiin hakea vaikka tällä kertaa tämmöisellä hakuohjella kuin doc, näähän on vanhemman Wordin tiedostomuotoja, eli se kohta, missä opiskeltiin näitä tiedostomuotoja, tarkentimia on tässä niin kuin olennainen asia, että tämmöistä etsintää voimme tehdä. Ja tässä on sitten kenttä, sana tai lause tiedostossa. Ja tähän jos kirjoitetaan vaikka sana jäätelö, niin tämä tarkoittaa sitä, että nyt etsitään doc-loppuisia tiedostoja tuolta verkkolevyltä H, ja niissä tiedoston sisällä on sana jäätelö. Ja täällä siis tämä tähti.doc tarkoittaa sitä, että se kohdistuu kaikkiin Wordin dokumentteihin, jotka on doc-tarkenteisia, ja nimenomaan silloin tehty tällä Word 2003 versiolla. Ja sen jälkeen etsi. Tuloksia verkkolevyltä yleensä kestää kauan, kun haetaan isoja levyjä, paljon tiedostoja, ja nyt mulla tulee jo pari tulosta tähän, jossa tiedoston nimessä esiintyy sana jäätelö. Mutta hakuehto ei tarkoita sitä pelkästään, vaan se tarkoittaa nimenomaan sitä, että sen tiedoston sisältä löytyy jostakin lauseesta sana jäätelö. Ja todellakin tuo haku kestää riippuen levyn koosta, koska jokainen tiedosto tavallaan avataan, ja nyt mulla tuli ensimmäinen semmoinen tiedosto tähän, jossa nimessä ei ole sana jäätelö, mutta kyseisen tiedoston sisällä on joku lause, jossa esiintyy sana jäätelö, ja se löytyi tähän. Samalla pysäytin tämän haun, että ajan voittamiseksi. Eli sisältö haulla, silloin kirjoitetaan jäätelö esimerkiksi tähän sana- tai lausetiedostoon, tai joku muu sana, minkä tiedämme jonkun tiedoston sisällä esiintyvän, niin se laitetaan tähän kenttään. Ja aina käynnistäminen tapahtuu sen jälkeen tästä etsi-painikkeesta. Ja muistetaan se, että kaikella tavalla kun on jotakin löydetty, pystymme tällä kansiopainikkeella muuttamaan sitten täältä sitä, että voimme tehdä näille tiedostoille sitten mitä sillä tavalla haluamme. Jos etsi-toiminnossa haluamme tehdä erityisiä hakukriteerejä, täällä on muutama vaihtoehto, milloin sitä viimeksi muokattu, minkä kokoinen se on. Näitä voi joskus hyvin poikkeustapauksessa tarvita, ja täältä voi lisäkriteerejä laittaa sitten esimerkiksi, että määrittää ajankohdan, millä välillä joku tiedosto on talletettu, tai viikon sisällä tai kuukauden sisällä. Näitä hyvin poikkeustapauksessa voi tarvia ja hyödyntää, mutta ehkä riittää se, että tiedämme, että nuo on tuolla olemassa, ja joskus niillä voi sitten, kun töitä on paljon tallessa, jossakin jotakin lisäarvoa sille haulle saada. Tässä perusperiaatteita Etsit-toiminnasta Windows XP-ympäristössä. Jos meillä on Vista-käyttöjärjestelmä kotikoneessa tai vaikka Windows 7, mikä tänä päivänä uusissa koneissa jo tulee mukana, niin Etsit-toiminto on aika paljon erilainen ja jollakin tavalla jopa ehkä voisi sanoa pikkusen hankalampi ymmärtää, mutta samalla ideoilla sielläkin toimitaan, mutta on kosmeettisesti eli ulkomuodoltaan aika paljon erilainen toimenpide kuin tässä Windows XP:ssä. Tässä tällä kertaa Etsit-toiminnon erikoisuuksia ja perusteita. Kiitoksia.